Tervetuloa. Moro. Perushuolto. Joo. Mitäs käyt sinne mutteriin? Ei mene, kun siis käy itse katsomaan. Onko se tasainen? Joo, mene katsomaan. Mitä voi mennä katsomaan, kun et sä voi nojata sinne? Meikö sä Janne katsomaan? Jos mä tökkään tämän peikin tähän, No niin, täällä on yö paistettu taas hommia ja... No joo, kyllä me yhteen asti tehtiin. Joo. Meni ihan rupesynteri tosta rikkiä. Niin joo. Sitä korjattiin vähän jarruja. Niin. Jarruja uusiksi. Niin. Uutta palaa sinne ja... Joo. Sille. Niin uudet satulat ja... Aa, niin. Sitä uudet palat. Joo. Kaikki sinne sitten kerralla. No, nyt sit jännityksellä tässä lähtee kaverit on aika ajoin. Joo. Nopealla sitten, nopealla mistautumaan ollaan aika ajoin. Mikäs oma auto on sitten? Edellisen kisan jälkeen tätä on tehnyt. Joo, se sanoo kyllä itsensä niin kuin totaalisesti irti. Mutta että siellä on niin. Kansi meni. Uppoisella tappu tai 39.29. Mäntä meni ja alakerta ja kaikki sai vaihtaa. Kampiakseli jäi. No, poimitaan nämä nuo ajat sitten, kun saadaan tuo minien aika. Olen nyt ajanut sillä koko ajanosta ja penkissä käytiin pyöräntäluilla sen verran lähtöjärjestys. Ei oikeastaan muuta. Koitetaan nyt tuossa aikaa, jos ikään jää se pari kierrosta. Niin. Torksi käy kans! Koittaa mahdollisimman vähällä päästä, että niin. Pääsis sinne kisaviivalle asti. Näinpä. Mutta toivotaan, että menisi hyvin tämä päivä. Ja tosiaan näin, sit sen näkee päivän päätä, niin taas pitää tulla. Jarrut alkoi toimia vai? Nyt alkoi jarrut toimia, mutta ihan kiva ja kiva, kun jarrut alkoi herätä. Hyvä. Joutuu oikein takarivistä lähtee vai? Se voi olla, että joutuu. Niin. Katsotaan, nyt pitää käydä keskustelemaan tuosta asiasta. Vähän perseestä tommonen, että jos 5 minuutissa vaihdettiin vetarin sisäänimeä tuossa välissä, että niin. Käydään varikolla mutkin, niin pääsin jatkaan. Niin. Tuosta nyt laitetaan hylkyn.
Niin, no en mä nyt usko, että se tylkyys tulee. Varmaan kuitenkin viikossa rivissä lähtee. Niin, siis ei vaan sit aika ajo hyllätään vaan. Sitten niin, lähtee niin, siitä on selleen se varmaan mennä. Siis tuo tuo ajaa oikein tosissaan kilpaa. Niin. Näinpä. Niin kuin kävi silleen, että tuossa... Tuossa kun lähti alaspäin, niin... Ei vastannut kaasua ja sit loppui bensa. Niin, no ei tota kanisterissa paljon näyttänyt olevan. Ei. Joutuuko lähtee huoltsikas hakee bensaa lisää? Joutuu. Joo, joo. Ei päässyt kuin ajamaan yhden kierroksen niin kuin kuvaan. Niin, joo, joo. Ja silloinkin vähän jo oli se, että se koas se auto, ettei se oikein jokaisessa mutkassa vastannut kaasua. Näinpä. Kyllä, kyllä. Loppu. Laita kanisteri alle, tää tulee just bensa.
tuli öljy pihalle, öljysorottimet tiivistä pullahti pihalle, niin mä tulin sen perässä. Niin joo, justiin. Päästin Peten vielä ohitte tuolla, kun niin. Tehdään pitteitä. Minusta pitää vaan takana, niin olisi sattunut tätä. Niinpä, niin. Silleen paikallaan, niin on niin kunnolla, että on jo 3 suoraankin. Joo, joo. Mä ajoin pihalle siellä, kun lähdetään suoralle, niin kantari oli nurmitollinen Espanja, niin pääsi karkuun. Sehän pysyi se rako koko ajan samana. Mm, mä ajoin tuolla, kun oli kylmät renkaat, niin se meni kyllä.